Joulukalenteri silloin avataan, kun on jo joulukuu, kun on jo joulukuu. Kalenterissa on monta ikkunaa, 24 päivää saa soivassa mako odottaa. Tervetuloa tänne Soivan Sammakon joulukalenteriin. Me ajateltiin tänään, että voitaisiin laulaa sellainen tuttu joululaulu. Tai katsotaanpas, että ketkäs kaikki on joskus laulanut sellaista joululaulua, minkä nimi on Porsaita äidin. Joo, arvelinkin, että se on aika monelle tuttu. Se on se, missä lauletaan, että sinä ja osoitetaan kaveria ja minä ja osoitetaan itseä. Lauletaan kaikki, kuulkaa, yhdessä. Ja voidaan taputtaa samalla. Sehän menee tuolla tavalla kolmijakoisesti, että voidaan laskea, että YKK, YKK, porsaita äidin omme kaikki. Oomme kaikki, oomme kaikki, porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Oikein hyvä, kiitoksia. Soiva Sammakko, olisitko sinä halunnut tulla meidän kanssa laulamaan vielä? Juu. Totta kai, terve vaan. Ja mulla on muuten tohon omat sanat tohon lauluun. Mun sanoilla tuota mennään sillä lailla, että sammakoita metsän oomme kaikki. Joo, ootteks te valmiita? Hyvä, no sitten mennään. YKK, sammakoita metsän oomme kaikki. Oomme kaikki, oomme kaikki. Sammakoita metsän oomme kaikki. Oomme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Hei, tosi mukavaa, että tulitte laulamaan minun kanssani. Nähdäänpä sitten taas huomenna. Heippa!